nimivaihtoehtoja oli sitten kaksi. Oli Mortti ja Sulo jäi loppusuoralle. Ja Mortti olisi ollut siitä mukava, että olisi voinut tehdä videoita Mortin ja Markon seikkailuista, mutta Sulo hänestä nyt sitten tuli. Sulo-poika. Pappan poika. Sulon poika. Eikö pappan poika? Et uskalla tulla tänne. Et uskalla tulla tänne. Nyt täällä on vesisade. Tää on sulla uusi asia. Vettä sataa. Turkki kastuu. Kaikki tällaiset ruohonkorekin on leluja. On ne leluja, kaikki pieni. Sä tiedät nyt, että mä yritän sua saada kiinni. Saipas. Senki tartsi. Pappa, kun olis tähän asti kuunnellut YouTube-videoita nappikuulokkeella, näistä ei kohta oo enää. Näistä napeista ei oo kyllä kohta yhtään mitään. Että tämä aika on toistaiseksi ohitse. Hei, kato. Anna mun nyt kuunnella. Ei tuu mitään. Please. Joo. Anna nyt ainakin toisella korvalla mun kuunnella. Niin mä en jaksa nyt ihan koko ajan. Nyt sataa. Mene vähän kuivattelemaan turkkia. Ei kuule, nyt loppus ulkoilu tältä päivää. Ulkoilu on nyt päättynyt. Pysytään siellä nyt kissinluukku on lukossa. Ei pääse nyt, ollaanko arestissa vähän aikaa. Joo, ei tästä. Mä yritän nyt tutkia vähän YouTube-studiota täällä näin. Mut ei tästä aina tuu tästä ainakaan videon editoinnista. Sillä lailla. Tuli pesutauko. Pappa pääsee vähän tutkimaan YouTube-studiota.
Se on klapi. Klapi lata pesä. Noin. Koska pappa kiljuu, kumpi on kovempi jätkä?